Tervetuloa MTV Urheilun suoraan lähetykseen. Liiga palaa maajoukkue tauolta. Tänään Porin Isomäessä tarjolla Kasitien klassikko. Ässät vastaan Vaasan Sport. Hjalmarsson. Hyvällä liikkeellä. Jabranski ei taida pysyä kyydissä mukana, kun Hjalmarsson tekee ruotsalaisia taikoja. Siitä lähtee laukaustolpasta ulos ja irtokiekko maaliin. Sport johtaa 1-0. Maalin tekijänä Jens Löke. Tasan 11 minuuttia on pelattu, kun Hjalmarsson pyörittelee ensin oman shownsa, laukoo kiekon rautoihin ja paikalla on maaliaine Jens Löke. 1-0 Sportille. Kun 3,5 minuuttia ottelun avauserää pelaamatta, Sport johtaa Jens Löke maalilla 1-0. Vanha talo, Will Craver tulee laukoon, mutta hanskan puolelta ohi menee. Ja kyllä Jenkkisentterilläkin tuo maalinteon tuska on edelleen ollut, nimittäin tämän kauden sarakkeessa on nolla. Craver, Fabre, Will Craver päätyyn. Pelaa sinne viimaan hyvin ristiin. Siitä lähtee Matti Mikon laukaus! 1-1! Puolustaja Aleksi Matti Mikko neppaa kiekkoon vauhtia. Jäässä tasoittaa, kun 10.24 on pelattu ottelun. Hyvä aloitusvoitto Will Craverille. Fabre. Päädystä maalin eteen, ei saa, ei löydä Graberin lapaa. Ja nyt on menossa Lari Heikkinen pystyyn, on menossa läpi ja on Heikkinen tulee! Ja tuomari käsi on pystyssä, se on rangaistuslaukaus. 13.45 on pelattu ottelu toista erää, kyllä lähtee kuin talonmies liukkaalta peltikatolta Lari Heikkinen kahden pelaajan välistä. Jens Löke! Sportille jo yksi maali tänään, rankkarista Niklas Rubinia vastaan, Löke tulee ja tyylittelee! Jens Löke tyylittelee! Vie siitä Niklas Rubinin aivan kassan puolelle ja sen jälkeen lurittelee kiekon tyhjään maaliin, joten illan toinen osuma. Ja nyt kamppaillaan sitten isoista asioista jälleen pisteiden valossa. Lefebvre laukoo, Svoboda torjuu. Järvinen ei pääse lataamaan irtokiekkoon, vaan kontrolloi Davidson. Lefebvre ja sitten on pyssy valmiina. Ja Miroslav Svoboda torjuu Matin Mikon laukauksen. Siinä jälleen tuolla tutulla paikalla, kun Martin Lefebvre levittää, on Matin Mikko. 8 voittoa toistaiseksi 16 starttiin Miroslav Svobodalla. Jan-Mikael Järvinen, tärkeä aloitus, voitto ja lähtee jälleen. Siitä seuraavaksi Martin Lefebvre laukoo, mutta Svoboda nappaa tämänkin hanskaansa ja Lefebvre miettii, että seuraavan pitää lähteä vielä tanakammin. Kuitenkin Jan-Mikael Järviseltä hyvä, tärkeä aloitusvoitto. Anton Stroka tulee häntä vastaan tähän aloitukseen. Graber vastaan Stroka. Ja ottaako Sport pitkän tauon jälkeen voiton myöskin Porissa? Hakee kauden toista voittoa Ässiä vastaan. Craver ottaa aloitusvoiton. Lefebvre laukoo! Laukoo tasoituksen sekunti ennen summeria! Will Craver vetää aloituksen 100-0. Ja kanadalaispuolustaja toteaa, että se ei ole ohitse ennen kuin lihava selostaja. Martin Lefebvre kääntää, Davidson ohjaa ja Svoboda jälleen tulee isoa tsekkin torjuntaa. Matti Mikko epäonnistuu ja siellä miestä heittäytyy eteen. Jack Hayes tekee isoa työtä. Lefebvre, Järvinen, Matti Mikko! Aleksi Matin Mikko ratkaisee voiton Ässille. Puolustaja lataa ja näin nämä rangaistukset vaan maksavat Sportille pintaa. Ensin tulee karu tasoitus viimeiselle sekunnille ja lopulta tästä visiitistä jää vaasalaisille käteen vain yksi piste ja tappiomerkintä.